Noniin, moro. Taas kaikille. Ongelmalapset. Tästä puuttuu vielä pari henkilöä, mutta Joo, tehdään tää kahdestaan, koska koska jolo, niin just jolo. Jolo, koska nolo. Noniin. Meillä on tässä kermavaahtoa ja lautasi. Ja siis tää menee silleen, että toinen kysyy toiselta jonkun kysymyksen, sille minkä se on kertonut silloin joskus. Ja sitten, jos vastaa väärin, niin sitten tulee kirmavaahtoa naamalle. No niin, mä aloitan ja mä laitan tätä kirmavaahtoa tähän. valmista paljon. Joo, siinä on ihan sopiva. No niin, tuolla tulee jotain tyyppejä. No niin, eka kysymys. Missä kaupungissa on syntynyt Saksassa? Siis mä oon saksalainen. Joo, Evin. Dortmundissa. En. Hamburgissa. Eikö hamburgeri? Mikä se on? En oo Hamburgis. Alkaa H-lla. H-A. Hamburger. Ei hamburger. Joo, ei. Sulla on vielä yksi mahdollisuus. Mä oon kirjoittanut tän sulle monta kertaa. En mä muista. No niin. No niin. Tuo tänne. Tule vaan. No niin. Elikkä niin, meillä on 4 kysymystä. 4 kysymystä. Ja noin. Tuu nyt, jatketaan. Näytäpä sun naamaa kameralle. Noin. Seuraava. Kimi kysyy. No niin, älä nyt jää syömään sitä. Oikeesti on jo hiekassa. Joo, me kuvataan tää hiekalla. Hiekkalaatikossa. Niin, eli tykkäänkö mä suolakurkusta? Tai Et. Ettekään. en niin. No niin, 1-0 mulle. Monta vuotta meillä on ollut Manu. Siis Manu on meidän kissa. Kerroin tän sulle just tänään. Eli 37. Ei. 8. Ei. Vähemmän. Se oli vielä 3 yritystä. Paljon vähemmän. 5. Ei. Eipä. Ei. 6. Ei. Sä olit jo syntynyt, kun sä saitte. Ei. Eikö sä olit jo syntynyt? Etkö ollut? En. Ei Manu ollut meillä Saksassa. 12. 4. No niin, nyt tulee taas kerralla. Ei, älä nyt lähde paperi pois. No niin. Laitetaan nyt vähän vähemmän kuin äsken. No niin, hymyile. Älä lyö. Kiitti vitusti. Onneksi meillä on kohta sauna. No niin. Eikö me mennä uimaan tänään? Ai niin, jo mennään myös uimaan. No niin. Nyt mulla on munkin lens. Joo. No niin, Kimin vuoro kysyä taas. Mä saan mun silmä auki sitten mun silmä. No sä voit pyyhkiä sitä. Tää on just paras asti. Mä oon sanonut. Noniin. Joo, apua. Laita tätä jo sulle. Mä laitan tätä sulle. Oho, täältä tuli vähän enemmän. Noniin, eli mulla on ollut kaikki PS1, PS2, PS3, PS4. Ai onko mulla ollut? Onko sulla ollut? Niin, onko ollut? Ei. Onhan. Oi elämää. No niin, nyt mä kuolen. Oota, mä haitan mun lautasen tänne. Joo, terve. No niin, tule vähän tänne päin. Toivottavasti sut edes näkyy tossa kamerassa. No niin. Ei vittu. Voi ihan perse. Oota. Mun housut menee paskaksi. Se on ihan hieno. No voi nyt. Voi nyt perkele. No niin. No niin. Ota käsi pois. Hei! Moi! Joo, tän näköisesti. Tuu vähän tänne, vaikka se ei näytteli tossa kamerassa ees. Miksi mä otin nämä hyvät sortsit tänne? Mulla ei oo vaihtoehtoja. Hyvä. No älä. Meillä on tuolla 2 katsojaa. Kysymykset.
Ai hän nähnyt. En mä kattonut, mä oon niin tyhmä. No oikeesti, tää tuntuu niin paskalta. No niin. Monta vuotta on harrastanut jalkapalloa. Tän sä saat selvää. Se oli 4. Ai 4 vuotta. Niin. En. Tai siis Suomessa monta vuotta on harrastanut. Saksassa mä oon sen verran ja Suomessa mä oon molemmissa maissa yhtä paljon. Ei kun nyt vaan 4. Joo. Ei. Ootat sano, no niin vielä yksi yritys. 4. Ei ollut. Siis yhteensä, siis Suomessa. 8. Suomessa. Mä aloitin sen yhden luokalla. Mä olin silloin jo lotilas. Oliko? Joo. Oota, mä tiedän. No. Se oli 4. Ai kun aloitin. Niin. Eli monta vuotta? Meillä on se 6. 2 vuotta sitten. Joo. Ei. Ei. Mitä vittu sä teet? En mitään, mä laitoin valmiiksi. Jaa. Oikeesti toi on ihan hiekas, toi on ihan perseestä. Mä aika komea varmaan nyt. Toi on ihan hiekas. Noin. Eli mä kysyn nyt. Häh? Osaaks mä osaan nykyään tuplafrontin? Osaat? Eikö et osaa? Osaan. Rest in peace, motherfucker. Oota. Noniin. Joo, no niin. Joo, no niin, tuu vielä vähän tänne päin. Venon silmässä. Ei älä nyt lisää sitä. Jumalauta. Seuraava kerran mäkin annan sun pistä noin paljon. Joo. Älä nyt ihan oikeesti, Daniel. Tää loppu jo. No et oo vittu tosissaan. Vielä on vielä yhdet kysymykset. Mikä päivä on syntynyt ja missä kuussa? Joulukuussa. Ei ku marraskuussa. Joo. Sit se oli Mones joku päivä? 20. Ei, sulla on yksi mahdollisuus vielä. Joo, älä saa sitä. Noniin, marraskuun mones päivä? Noniin. Venäjän alla. Se oli... Alkaako se 2? Kakkosella? En mä voi sanoa. 24. Ei. Paljon. 10. Ei vittu. Venä. Nyt. Näytä itses kameraa. Noniin. Joo, mun vammainen nauru, anteeksi. Tää on kestänyt 8 minuuttia tää video, ihan sopivan kokonen. No niin, Kimi. Niin sut näkyy edes kamera. No niin. Ei, no. Se on mun silmät. Mä oon ihan kerma maassa. Pitää mennä vaatteet päällä suliksi. Hei, meidän kermavaato loppuu. Kimi ei saa kun tän verran lyödä mun naamaa. No toi aika paljon. Okei, tää on Tää viimeinen. tuntuu häiritsevältä. Tää on viimeinen. Onko? Noniin, eli mun keskiarvo on aina ollut tää niinku 2 vuotena peräkkäin. Niinku no joulutodistukset myös. Niin 2 vuotena peräkkäin, eli niinku vitosen joulu- ja päättötodistus ja sitten tämän vuoden joulu- ja päättötodistus. Ja on ollut aina 7,5. Ei, on ollut. Ei oo. Mulla oli ihan Ai niin, sulla oli 7,3. joulutodistus oli 7, niin 7,3. Ei, miksi mä muistanut tota? Oho. Ei, mä pelottaa. Joo. Tää video oli tässä, kiitos kun Joo, katsoitte. kiitos kun katsoitte. Me ollaan ongelmalliset, tilatkaa ja kliketkää. Moro!